No niin, hei vaan kaikille kulutusluottoja.comista. Tässä lyhyessä esityksessä niin pääteema on oikeastaan se, että kulutusluotto pitää valita vasta vertailun jälkeen. Se on oikeastaan koko meidän sivuston pääpointteja. Mutta mistä sivustosta puhutaan? Puhutaan siis kulutusluottoja.com-sivustosta, mistä näette ruutukaappauksen tässä kuvassa. Mehän voidaan oikeastaan käydä tuolla saitilla, eli mennäänpä sinne. No niin, nyt ollaan tosiaan täällä saitin puolella, eli kulutusluottoja.com verkkosivusto. Ja täällä verkkosivustollahan on niin kuin, tällä on kaksi tehtävää, toisaalta täällä on tämmöinen valistustehtävä, eli halutaan niin kuin tuottaa artikkeleita, jossa on tietoa, ajankohtaista tietoa kulutusluotoista, henkilökohtaisesta taloudesta. Niitä voi katsoa niin kuin täältä. Löytyy myös linkki artikkeleihin täältä. Eli esimerkiksi tässä on nyt artikkeli lainojen yhdistämisestä ja muuta vastaavaa. No mutta sitten näette myös etusivulta linkin kulutusluottovertailuun. Kyllä on, löytyy myös täältä sivulta. Eli päästään tänne sivuston itse sitten toiseen osioon, missä kuluttaja voi vertailla ja etsiä itselleen sopivinta lainaa. Eli nyt jos painettaisiin tästä, niin me nähtäisiin sitten 2000 euron lainoille eri vaihtoehtoja. Mutta tässä me nähdään jo vähän näitä taulukkoja, eli mennäänpä takaisin tuonne esityksen puolelle. Okei, eli ollaan takaisin täällä esityksen puolella. Ja tässä me nyt nähdään 1000 euron lainat vertailtuna. Ja ennen kuin katsotaan tuota taulukkoa tarkemmin, niin tämmönen huomautus. Raha on rahaa. Eli nythän me ei olla ostamassa mitään tuotetta, että meillä olisi joku odotusarvo jollekin palvelulle tai jollekin kestävyydelle, vaan se, mistä nyt puhutaan, on, että halutaan lainata rahaa ja siitä maksetaan sitten kuukausittainen hinta, että ollaan saatu nyt tässä tapauksessa 1000 euroa. Näin ollen, niin kun me nähdään näitä eroja 54 euroa kuukaudessa 2 vuoden takaisinmaksuajalla tai 67 euroa kuukaudessa 2 vuoden takaisinmaksuajalla, niin totta kai suositellaan aina, että ottaa sen edullisimman mahdollisen vaihtoehdon, mikä vaan itselle sopii. Eli tässä tapauksessa suosittelisin kyllä, että aloittaisi laittamalla Halens-lainahakemuksen sisälle, koska on turha maksaa 67 euroa kuussa, jos voi maksaa vain 54 euroa kuussa. No sitten, nyt jos mennään 2000 euron lainoihin ja edelleen tarkastellaan tätä 2 vuoden laina-aikaa, niin tilanne muuttui hieman. Aasa on nyt nousi 1 pykälän. Mutta yhtä kaikki, riippuen omasta tilanteesta, niin tämä niin sanottu edullisen lainantarjoaja tosiaan voi muuttua. Eli myös Aasa on jossain kategorioissa edullisin. Näin se vaan menee. Se, mikä Aasaa rasittaa näissä kohtuulliset, vähän niin kuin tämän kokoisissa lainoissa, on se, että Aasa laittaa semmoisen käsittelymaksun myöntäessään lainaa, joka sitten pienissä lainoissa on kohtalaisen iso. Ja he kärsivät sitten tässä vertailussa siitä. Halens taas sanoo, että heillä on tämä 30% laina ja 30% korko ja that's it. Joo. Mutta tosiaan, jos 1000 euron laina, 2000, 3000 tai jonkun muun kokoinen laina kiinnostaa, niin kannattaa tosiaan kulutusluottoja.comissa käydä ja katsoa, että mikä olisi edullisin. Muutama nyrkkisääntö tähän loppuun, eli ennen kuin haet lainaa, määrittele summa, mieti realistinen takaisinmaksuaika. Summan on hyvä olla sopiva, tarkoittaa sitä, että sitä ei pidä ylimitoittaa. Joskus myöskin on järkevää, että sitä ei alimitoita. Miettiä se takaisinmaksuaika, selkeä tehdä vertailu ja sitten vielä keskittyä tähän takaisinmaksuun, eli aina jos voi tehdä ylimääräistä lyhennystä kuukausittain, se kannattaa.
Sanotaanko, että vaikka lyhentää tietyissä niin kulutusluotoissa vaikka kuukausilyhennys olisi vaikka 100 euroa, sitten 60 voi olla korkoa. Eli nyt jos sitten vaan siis 40 lyhentää sitä itse lainapääomaa, niin silloin jos vaikka laitat 40 euroa ekstra, eli maksatkin 140 etkä 100, niin yhtäkkiä lyhennätkin sitä lainaa tuplavauhdilla, eli 80 euroa. Eli ylimääräiset lyhennykset kannattaa aina. Maksat enemmän kuin mitä sopimus sanoo. Ja sitten toisaalta, jos vaikka tulee sellainen mahdollisuus, että tulee kesälomarahaa tai jotain bonusta, niin silloin kannattaa monesti sen sijaan, että vaikka lähtisi sijoittamaan, niin kannattaa kyllä ensin maksaa kulutusluotto pois, koska se on niin kuin varmaa käänteistä tuottoa 30% vuodessa. Eli näillä mentäisiin. Kiitoksia teille tästä lyhyestä hetkestä. www.kulutusluottoja.com